Morjesta vaan, katsojat. Saimme tällä kertaa Canonilta testattavaksi EOS R7 peilittömän järjestelmäkameran. Tämä APS-C-kennolla oleva kamera, niin tämä on tarkoitettu sisällöntuotantoon ja myöskin urheiluun ja eläinkuvaukseen. Minä tietysti testasin tätä autokuvauksessa ja otin myös muutamia koirakuvia sekä maisemakuvia. Ja kamera vaikutti oikein pätevän tuntuiselta. Ensinnäkin tämä on hieman pienempi runko kuin esimerkiksi R6. Mutta tästä saa kyllä ihan hyvän otteen tuosta kahvasta. Tukevan otteen ja noilla 3 sormella ja sitten etusormi jää vielä tuohon laukaisimelle. Tässä kamerassa tuli mukana tämmönen f4 zoomi objektiivi on 18-150 mm, joka tietysti kun on APS-C-kenno, niin se vähän pitenee siitä. Tämä putki oli siitä hyvä, että tällä sai esimerkiksi auton sisätilojakin kuvattua, koska sain sen verran laajalle tuon kuvan. Ja sitten toisaalta niin tuolla zoomilla sai esimerkiksi koirasta paremmin kuvia. Tässä on muutamia kuvia, mitä mä otin tällä kameralla. Tässä meni hiukan tutustumiseen tässä R7 aikaa, koska itse käytän vielä sitä ikivanhaa 600D:tä. Ja se on ihan sillä perinteisellä mekaanisella sulkimella oleva kamera. Mutta ei se suljin juttu sinänsäkään, vaan se, että tässä on niin kauheasti kaikkea ominaisuuksia, että niiden opetteluun menee jonkun verran aikaa. Mutta noin niin kuin muuten, tässä oli nämä kaikki naviskat ja muut, niin nämä oli aika hyvin tässä kaikki saatavilla. Ja toi videon käynnistysnappikin, niin se on tuossa erikseen päällä ja se on tuosta kamerasulkimesta vähän taaksepäin tai tänne itsensä päin. Jos otetaan valokuvia ja sitten haluaakin siirtyä videoon, niin sormi ei ihan taitu sinne videonappiin tuosta suoraan, mutta sitten kun otetaan videointiasento, niin kyllä sen tuosta saa hienosti painettua sitten kuitenkin. Se ei ole missään tällä käden alla niin kuin joissakin kameroissa on. Videoinnissa tämä on erityisen hyvä, koska ensinnäkin niin tässä on toi IBIS eli kuvavakaaja on tässä rungossa ja sen lisäksi ne osaa jutella keskenään tämän objektiivin. Jos objektiivissa on oma vakaaja, niin ne osaa sitten pelata keskenään yhteen. Eli vakaata kuvaa tuli kyllä kun otti video käsivaraltakin. Videotilaan mennään tuolla power-napilla tuosta noin. Sitä käännetään yhdesti on-asentoon, niin ollaan valokuvaustilassa ja sitten vielä vähän lisää, niin päästään videotilaan. Päällä on sitten tämä kuvaustilan valitsin-nappi ja se on tavallaan ihan samanlainen kaikissa Canoneissa. Sen lisäksi täällä on vielä takapuolella, niin täällä on tämmönen pyörittävä nappi ja sitten siinä on vielä tämmönen käännettävä tutti, millä pystyy sitten valikoissa menemään eteenpäin. Plus, että jos haluaa säätää sitä, että missä kohtaa sitä tarkennetaan tai siis missä on tarkennuspiste, missä kohtaa sitä kuva-aluetta, niin sitä voi tuolla tutin kanssa sitten siirrellä. No sitten täällä alempana on vielä nämä valitsin-napit niin kuin valikoissa siirtymistä varten. Ja niin kuin Canoneissa yleensä, niin kääntyvä näyttö pystyy kääntämään näin ja sitten kuvaamaan sitten vaikka itseään tässä näin selfietä. Tai videomaan itse. Tämä kameran runko painaa vaan 612 grammaa. Videota pystyy ottamaan 60 fps 4K-tarkkuudella. Sitten valokuvausta, niin sarjakuvausta pystyy ottamaan tuolla mekaanisella sulkimella 15 kuvaa sekunnissa.
Ja sitten tässä on joku hiljainen elektroninen etsin, jolla pystyy ottaa jopa 30 kuvaa sekunnissa sarjatulta. Eli se tietysti sopii hyvin tommoseen eläin- ja lintukuvaukseen. Kenno on 32,5 megapikseliä, eli se on kyllä varsin paljon. Tässä oli myös se, että toi automaattitarkennus, niin sen voi laittaa tunnistamaan ihmisiä, eläimiä tai autoja. Ja se kohdistaisi sen tarkennuksen sitten automaattisesti niihin. No videon jälkituotantoa silmällä pitäen, niin tällä pystyy ottamaan Log 3 ja sitten semmoista Cinema Camut formaattia, jonka pitäisi sitten auttaa jälkituotannossa. Tähän kameraan menee vakioina RF-kiinnikkeiset putket kiinni, mutta sitten siihen saa adapterin, jolla saa myös nuo vanhemmat EF ja EFS kiinni. Toi autofokus näytti toimivan kanssa ihan hyvin, eli siinä on semmoinen jatkuva tarkennus. Pientä, niin kuin esimerkiksi autoa, kun otti video ja saattaa olla joku pinta liian tasainen, ettei se saa oikein mitään niin kuin kiitokohtaa siitä, niin siinä saattoi olla pientä hakemista siinä, mutta aika hyvin mun mielestä se autofokus toimi. Niin kuin Canonissa nyt mun mielestä on aika hyvin muutenkin toiminut näissä uusissa kameroissa siis. Kuvan siirtämistä helpottaa paljon se, että tässä on Wi-Fi sekä Bluetooth. Eli niiden kanssa niin ei tarvi kortteja välttämättä ottaa pois ollenkaan. Ja sanoin siis todellakin kortteja. Tässä on luukun takana, niin siellä on 2 korttipaikkaa. Eli ei sitä ainakaan siitä korttitilasta jää sitten kiinni. Ja sitten semmonen hieno ominaisuus, mitä järkkäreissä ei yleensä videoissa ole. Eli järkkäreissä on tähän asti ollut aina joku aikarajoitus, että kuinka kauan sä voit ottaa niin kuin putkeen sitä videoa. Ja se on aika usein ollut joku 30 minuuttia. No, tässä ei ole. Sä voit ottaa kortin täyteen, eli voi ottaa noin tunnin verran 4K-videota putkeen. Niin. Se on kyllä aika kova juttu, koska yleensä se on sitten ollut vaan noissa ihan videokameroissa. Hinta tällä rungolla on tällä hetkellä noin vähän reilu 2000 €. Eli ei niin kuin ole mikään hinnan puolesta mikään semmoinen ammattilaiskamera, mutta ei sitten kuitenkaan ihan myöskään aloittelijoiden kamera. Jos ei välttämättä tarvitse täyskennosta kameraa, eli tuommoinen APS-C käy, niin tää on kyllä tosi hyvä peli siihen. En tiedä onko vaan tässä kamerassa, mutta tässä Salama-kengässä on tämmönen muovinen suojus. Ja tulipa vaan tuossa mieleeni, että tää on kyllä semmosia pikkuhärpäkkeitä, jotka menee ihan ensimmäiseksi hukkaan, jos joku menee. Mutta kai niitä sitten voi varaosana ostaa uusia kalliilla hinnalla. Mutta tää on siis ensimmäinen mun testaama järkkäri, jolla pystyy ottamaan tarpeeksi pitkään. Esimerkiksi jotain haastatteluita varten tai jos tallennetaan esimerkiksi jotain tilaisuuksia, niin tällä voi ottaa sitten putkeen pidemmästi sitä videoa, eikä tarvitse pelätä sitä, että homma katkee kesken ja sitten on jäänyt osa tallentamatta. Mutta tämmönen. Pistetään tuohon loppuun vielä muutama pieni videopätkä, mitä otin tällä näin. Niin näette vähän millaista jälkeä. Jos piditte tästä videosta, niin katsokaa kanavalta ihmeessä lisää. Ja sitten sen jälkeen voi, jos vielä siltä tuntuu, niin laittaa kanava tilaukseen. Ja tietysti tästä videostakin saa tykätä, niin algoritmit tykkää siitä. Mutta kiitos ja nähdään seuraavan videon parissa.